Gracias. ¡Ay! Ryhmässä on malamuuttia. Se voi olla lähempänä. Noi! Noi! Oi kun! Kilpailu. Yes. Tasalla, yes. Ai, hyvä. Yes. Mene, mene. Mene, mene. Oh, valtavan taitava. Yes. Kestetään menemästä Namille ja kaikki. Hyvä. Ai. Oi! Noi! Noi!
vaan nyt enemmän karvaa, että olet oikeasti. Noin! Sieltä tulee aina epäsäännöllisesti meitä. Noin! Mene! Noin!